Laineranta kutsuu sinut rauhoittumaan luonnon syliin puhdasvetisen Naarijärven rannalle. Punainen kokoontumistupa ja sen tunnelmallinen puulämmitteinen sauna tarjoavat lämpimät puitteet yhteisiin hetkiin, perhejuhliin, saunailtoihin ja yhdistysten tilaisuuksiin. Valoisassa tuvassa on pöydät, tuolit ja astiat noin 30 hengelle ja pieni hyvin varusteltu keittiö. Kokouksia varten käytössä on 65 tuuman televisio ja fläppitaulu. Avaralta terassilta on näkymä järvelle ja pihapiirin grillikatoksessa voi paistaa makkarat. Lapsille on keinuja ja kiipeilyteline. Kyläyhdistys on rakentanut Lainerannan talkoovoimin vuonna 2005. Se palvelee kyläläisiä, mökkiläisiä ja kaikkia vieraita ympäri vuoden. Uimarannalle voi tulla milloin vain ja saunomaan pääsee yleisillä vuoroilla. Talvella voi kastautua myös avannossa. Tule kokemaan luonnon rauha ja yhdessäolon voima. Tervetuloa Lainerantaan!